many to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time by. Tervetuloa Laihdutetaan ympäri Suomen Ellun kanssa videosarjalle. Tästä kuule starttaa nyt semmonen hassu videosarja, kun Laihdutetaan ympäri Suomen. Mulla on nyt koko seuraava viikko Suomi-kiertuetta. Mä menen ympäri Suomea, oon eri hotelleissa yötä. Ja siis sehän nyt laittaa pieniä haasteita tälle laihduttamiselle. Että kaikki ateriat, ihan kaikki ateriat pitää syödä jossain hotellissa tai ravintolassa tai kahvilassa. Tietty kaupassakin voi käydä, mutta en ole kotona mittaamassa mitään grammamääriä. Alettiin Tampereelta, lähdettiin Turusta. Turussa aamulla mä kävin kahvilassa aikaisin aamulla 7 aikaa. Otin leivän. Pystyin estämään itseäni ottamasta jotain kakkua. Ja sitten junalla köröttelin tänne Tampereelle ja äsken kävin syömästä mustaa makkaraa Tammelan torilla. Mä otin kuvan siitä energiasisällöstäkin, mutta mä en nyt oikein tiedä, että mä voin laittaa sen tähän, jos kiinnostaa. Mä en oikeastaan tiedä, mitä siinä on, mutta heti käydä, kun ollaan Tampereella. Niin siis mä en nyt oikein tiedä, että tuuks mä nyt träkkäämään tänään kaloreita vai en. Mullahan on se jatsi-appi, että mä voisin ottaa sillä kuvan ja sillä tavalla niin kuin tarkkailla. Että mä sit aina silloin tällöin otan. Mut nyt mä unohdin tosta mustasta makkarasta ottaa. Et ehkä nyt tää Laihdutetaan ympäri Suomen videosarja on lähinnä se, että sä pääset vähän eri maisemiin mun kanssa, kun olla siellä mun kotona vaan. Ja mä näytän hotelliaamiaisia ja ehkä käydään nähtävyyksillä ja sillä tavalla. Niin tervetuloa mukaan! Tuosta köynnöksestä, mikä tuolla ylhäällä on, niin siitä sanotaan, että jokainen noista poista kantaa sitä omalla tavallaan. Vähän niin kuin elämässä jokainen elää omalla tyylillä. Ja siis tuolla on toi kuoleman puutarha. Ja kohta näet toisen Hugo Simperin tekemiä freskoja. Tiesitkö, että Juise Leskisellä on ollut tämmönen suomikitara? Aika makea.
Siis mä oon niin poikki. Mä menin viime yönä nukkumaan 12 aikaa, heräsin joskus 5, on nukkunut 5 tuntia. Sitten mä oon kävellyt hullu lailla, kantanut pirskatin painavaa rinkkaa ja reppua. Mulla on puoli mun omaisuutta ja kaikki miljoonat asiat mukana, tietokoneet ja hässäkät. Nyt on kyllä väsynyt tyyppi tässä. 16.45 kello. 16 888 askelta. Että aika hyvin on tullut askellettua. Nyt on semmoinen hommeli, että mä tässä niin kuin makailen hetken. Sit mun pitäisi jotain ruokaa käydä ehkä hakemassa jostain kaupasta. Ja sit mä jatkan. Huomenna jatkuu matka. Tää oli nyt ensimmäinen video tätä Laihdutetaan ympäri Suomea -sarjaa. Ja huomenna me mennään laihduttelemaan kuule jonnekin muualle. Niin tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja mä uskon, että tästä voi tulla tämmöinen videosarja, koska mä tuun tässä matkustelemaan varmaan tulevaisuudessakin enemmän. Niin tuun mun mukaan laihduttelemaan ja näkee vähän maisemia samalla. Mutta jos mä nyt arvioisin vähän niin kuin tätä, että nyt on kävellyt tänään paljon enemmän kuin normaalisti kotona ollessa. Sitten nuo ruokailut ei ole nyt mennyt ehkä ihan nappiin jotain vohvelia, mutta silti siinä vohvelikahvilassa, nyt kun mulla on kuitenkin pidemmän aikaa ollut nämä kokeilut ja nuo proteiinit ymmärtänyt, miten tärkeää ne on ja niin kuin näin, niin mä siellä vohvelikahvilassa valitsin kuitenkin sen, missä on proteiinia. Niin kuin oikein mietin, että mikä tässä listassa on semmoinen niin kuin järkevin valinta ja otin sen lohen. Kun ennen tämän projektin aloittamista mä olisin vetässyt siellä semmoisen jonkun kermavahtokasan, kun siellä siinä vieressä pöydässä yhdet tyypit otti just niitä kermavahtovohveleita, että se on semmoinen, että siinä vohvelin päällä on oikeasti semmoinen kermavahto, semmoinen niin kuin vuori. Niin siitä mä oon kyllä tyytyväinen, että nämä valinnat mä teen nykyisin niin kuin tämän kautta. Ja se aamiainenkin, niin valitsin sitä kalkkunaa just sen proteiinin takia, koska ehkä mä olisin ennen vanhaa, eli 2 kuukautta sitten ottanut jonkun makeen jutun sielläkin. Nyt hei, morjens vaan täältä ollaan Tampereen Scandic-hotellissa, Koskipuisto-hotellissa. Tällaiset näkymät. Tuolla on kuule Tampereen Eiffel-torni, eli Näsinneula näkyy tästä mun ikkunasta. Perfect. Mutta me jatketaan huomenna. Moi!